olet halkassas mun maailmaan seuraavaan. Yhdessä voidaan niin me muut pelastaa. Tässä näin käsikkäin maailmaa valaistaan. Tänään me paus tuhotaan. Me sen nollataan. Kohdliko muita suojellaan. Kohdliko kun vain kutsutaan. Kohdliko aina taistellaan. Teeskentelyä. Älä ala, Ulrich. Sun sapelis on kyllä siisti, mutta mun lasernuolten tuloksiin verrattuna se on kuin lelu. Niinkö? Älä unohda, että mun sapeli pelasti sun nahkas viime kerralla. Arvatkaa mitä? Mä tein pienen tilasto-ohjelman, jolla olen tallentanut teidän suoritukset viime viikoilta. Tänään voidaan katsoa, kuka on paras, jos haluatte. Hienoa, mä tykkään tilastoista. Vihdoinkin saadaan todisteet mun paremmuudesta. Mulla on kuitenkin jotain, mitä sä et koskaan tule saamaan. Ja se on tyyliä. Tyyliystäväni ei voita megatankkia. Mistä ihmeen megatankista te puhutte? Jostain videopelistäkö? Joo, nallejen taivaasta. Se on aika vaikea sulle. Hauska juttu oot. Ulrik, onko sulla hetki? Voidaanko me jutella kahden? Anna tulla. No, sähän olet Jumin paras kaveri, vai mitä? Kai niinkin voi sanoa. Mä halusin sanoa, kun mä näen Jumin, tai siis kun... Muistatko sen sairaalakauhujen jakson viime viikolta? Häh? Sustako tuntuu, että Jumi tarvitsee verensiirron villakoiralta? Ei, vaan siinä lopussa sen tohtorin ja Stacyn välinen kohtaus. Hei, mä en muista sitä loppua, enkä tiedä mistä sä puhut. Ja aamiaisella on bannaria, joten pidä kiirettä. Sä näytät vaihteeksi iloiselta. Mitä tapahtui? Mitä Johnny halusi? Vain puhua. Hän on aivan sekaisin Jumista. Tosi söpöä. Mitä sanoit hänelle? Ethän sä vaan nauranut hänen tunteilleen. Älä viitsi. Pakkohan mun oli. Kesken hänen seurata Jumia joka päivä kaikkialle. Se ei ollut mukavaa, Ulrich. Jumi vihaa juuri sitä. Hän käskee Johnin painua kuuseen. Ja mitä sitten? Kuule Ulrich, sä olet joskus aivan ääliö. Hei, sehän oli vain pientä mopotusta. Muakin kiusattiin, kun mä olin 7. Mopotusta vai? Pikemminkin mustasukkaisuutta. Uskomatonta, sehän sekoitus vaikka Kiwi kattoo Jumia. Hei, Jumi on vain mun ystävä, ei muuta! Ai, moi Jumi. Hei. Haittaako, jos istun tähän hetkeksi, Jumi? On niin kiva nähdä sua. Kiva, mutta mä luen just. Mäkin tykkään lukemisesta. Mä luen kaikenlaista kirjoja ja lehtiä ja sarjiksia. Luetko sä sarjiksia? Mä pidän eniten mangasta. Entä sä? Tiedät varmaan jotain tosi hyviä. Voitko suositella mulle jotain? En. Nähdään, mä menen syömään. Mä tulen mukaan. Itsepalvelu on hyvä idea, vai mitä? Otat sä salaattia? Tosi hyvä idea. Kasvikset on terveellisiä, niissä on vitamiinia. Mä otan tuota... Hei, odota mua! Uskomatonta, että säkin tykkäät ruusukaalista. Meillä on paljon yhteistä. Ihan huippua! Hei, muista, että vitossektorissa mä hoidin ainakin 3 mantaa parissa sekunnissa. Mä en luota sun laskuihin, semimatskupää. Jeremin tilastot on parempia. Missä sä istut? Mä haluaisin istua viereen. Ja mä haluaisin vettä. Kuinka sujuu, Tani? En tiedä, mutta luulen, että seuraaminen hermostuttaa Jumia. Voi ei, tiedä millaisia tytöt ovat. Älä anna se lannistaa itsesi. Teillä on kohta liikaa. Kysy sieltä Jumilta vinkkejä. Okei. Hyvä idea. Saisiks mäkin? Taisin vastata 2 oikein. Laitoin, että Kiina on Itä-Aasian jokilaaksojen alueella, kuten Hangzhou, Hengqichang ja Xichang.
Entä sä, Odd? Mitä vastasit 3? Oikein. Sanoin, että Kiinassa on maailman eniten ihmisiä. 1 miljoona ihmistä neliömetrillä. Oliko se aika väärin? Onneksi en luottanut sun tilastoihin. Kaverit, ootteko huomanneet nuo linnut? Aika outoa. Tuli mieleen se leffa, jossa linnut hyökkäs sankareiden kimppuun. Ihan nynnyleffa. Johnny, etkö sä seuraa mua kaikkialle koko ajan? No joo. Näin merkin niiden silmissä. Se on Xana. Pakoontainen nokkii meidät hengiltä. Perussanani, ei se ollutkaan yhtään nynnyleffa. Menkää viemäriin, mä houkuttelen niitä toisaalle. Tulkaa tippuset, tänne näin. Odd, tule, ollaan täällä! Odota kun päätän akupunktioni. Uskomatonta! Superskanneri on pari tuntia tsekkaamatta ja pam! Xana hyökkää! Ei hätää. Kaikki hoituu, kunhan deaktivoidaan torni. No niin, sun vuoro. Odd? Mitä? Ai lintulauma? Okei, mä tulen heti. Yumi, odota! Ei, älä seuraa! Johnny, häivy täältä! Ne jahtaa mua! Uskomatonta. Rohkeutta vaan. Ei meillä joka päivä ole näin isoa yleisöä. Viivytetään niitä. Menkää hissille ja tsemppiä. Tulkaa vaan, mä odotan. Ulrik! Odd! Vauhtia! Vauhtia, vauhtia! Hoidin niistä 5. Entäs sä? En tiedä, mutta älä yritä huijata. Linnut ei kuulu tilastoon, vain Xanan lähettämät hirviöt. Yumi on ihan yksin. Toivottavasti hän on kunnossa. Hän ei vastaa. Ei hätää. Virtualisoin teidät aktiivisen tornin lähelle ja soitan Yumille.
Myöhäistä. Siirrä Ulrik! Siirrä Ailiita! Siirrä On! Skannaa Ulrik! Skannaa Ailiita! Skannaa On! Virtualisoi! Aktiivinen torni on kraaterissa etelä-lounaassa. Käynnistä tilasto-ohjelma, Einstein. Sä itket kun näet tulokset. Epäilen, Kamu. Sitä paitsi enhän mä koskaan itke arvosanoistakaan. Sitten sä olisit jo hukkunut kyyneliisi. Pisteiden keruu alkaa nyt. Xana lähetti teille vähän rapuseuraa. No niin, Ulrik, sä saat sakset. Sehän nähdään. Paras mies voittakoon, eli mä. Banzai! Huijari. Hei, missä ne on? En näe mitään. Tuotako se sun tyyli tarkoittaa? Anna mennä, pystytkö itse parempaan? Mitä ihmeen punasilmäistä korppea? Totta se on. Vannon. Ne hyökkäsivät jumppasalissa Jumin kimppuun. Katso ikkunoita. Siinä näitte. Jumi! Halo? Rehtori, oletko se sä? Puhelimessa. Tiedätkö missä Jumi on? Hän on täällä varastossa ja on huonona. Kuulkaa, hänet on vietävä sairaalaan. Kuule Pelboa, en ehdi nyt puhua. Minun on soitettava ambulanssi. Joten puhutaan myöhemmin. Ulrik, Odd, Ailiita, kuuletteko te? Jumi on loukkaantunut. Meidän on palattava menneisyyteen. Ensin teidän on deaktivoitava torni ja pian. Okei. Mä hoidan ton. Osuma! Napakymppi. Toi on epistä. Ulrik ja Odd, voisitteko keskittyä? Muistuttaisin, että torni on deaktivoitava ja Jumi on pulassa. Lasernuoli! Yksi hirviö vähemmän. Suuri, rohkea ja mahtava Odd on vihdoinkin selvinnyt ongelmastaan ja ottaa vastustajan kiinni. Ja hetken päästä Odd siirtyy. Hei sitten, suuri Odd! Se oli epistä. Varo, Ulrik! Menetät liikaa elämäpisteitä! Hei Ailiita, sä uijaan! Joo, tiedän, mutta te olette niin kömpelöitä. Hienoa, Ailiita.
reagoitu. Kaikki okei, Jeremy. Voit nyt palata menneisyyteen. Jeremy? Jeremy! Kuulitko sä, Jeremy? Tiedätkö mitään siitä sähkönokkaisten lintujen hyökkäyksestä? En ole koskaan nähnyt tuollaista. Paitsi kun tutkin paranormaaleja ilmiöitä salaisen palvelun riveissä. Sitä en tiennytkään. Niin, mutta en haluaisi puhua siitä. Se on salaista tietoa. Uskomatonta! Jeremy! Ulrik! Ailita! Voi ei! Ulrik, kuulet sä? Jeremy on tajuton. Linnut hyökkäsivät. Voi kiva, Xana nappasi Ailitan ja mun perässään herhiläiseen sapeli katosi. Tee jotain! Mielelläni, mut supertietokone ei ole ihan mun alaa. Yritän palauttaa sapelin. Ei! Uskomatonta! Supersprintti! Ootko sä täällä? Tietysti. Mä en jättäisi sua, Jumi. Mistä sä sait tuon typerän seuraamisidean? Ulrikilta. Hän sanoi, että se olisi paras keino kiinnittää sun huomio, joten niin mä sitten tein. Olisi pitänyt arvata, hän on niin mustis ja typerä. Mustasukkainenko? Mistä? Unohda. Mulla ei ole sapelia, mutta voi juosta. Ole! Odd, me ei voida antaa Ailitan päästä siirtotunneliin. Käynnistä paluu menneisyyteen. Mä luulin, ettei sitä saa tehdä, kun Ailita on Xanan vallassa. Ole! Yritä ainakin antaa mulle sapeli. Vielä hetki. Ja täältä tulee. Hienoa, Odd. Häh? Okei, perun sanani. Hupsari. Miten tästä nyt selvitään? Taitaa olla kovien otteiden aika. Mulla menee kohta hermoot. Ha, puti! Ja taas harmin paikka. No
niin, Jeremy, se oli jo 10. läimäys. Pitääks huitasta tosissaan? Odd, oletko sä tullut hulluksi? Jumi! En päästä sua ohi, Ailita! Yksi, kaksi ja... Voi ei! Koita kestää, Jumi. Ulrik, mä oon taas kunnossa. Kerro, mitä tapahtuu. Tarvitsetko apua? Myöhäistä! Tule, Ailita! Ei nyt voi hidastella! Mitäs täällä on? Nuori tyttö. Noin 14-vuotias. Useita vammoja. Taivuton. Kaikki on ohi. Erämaasektorin osalta Jumilla on vielä toivoa, eli vauhtia. Palataan menneisyyteen. Hauska juttu, Odd. No? Ei hätää. Jumi paranee. Joo, mutta hän tietää, mitä käskit Johnin tehdä. Ja on raivoissaan. Me kyllä varoitettiin sua. Ulrik, onko sulla hetki? Voidaanko me jutella 2? Tottahan toki. No siis kun mä näen Jumin, Okei, tajusin. Sä tykkäät siitä, etkä tiedä, miten hän huomaisi sut. Just niin, mut mistä arvasit? Vaisto. Yksi konsti toimii varmasti. Varmasti? Hän ihastuu siihen, usko pois. Etsi hänet ja sano näin. Okei, joo. Ulrik on tosi typerä ääliö, joka on tosi pahoillaan siitä tyhmästä tempusta. Okei. No istupa alas. Luetaan yhdessä. Yhdessäkö? Niin kuin mä ja sä? Yhdessä? Miksei? Wow, se Ulrik on paras. Niin kai. Hei, mulla on tässä uusimmat liekotilastot. Nyt saat syödä hattusi, Kamu. Sulla se voi olla vaikeuksia sulattaa tätä. Kaikkia muita selkeästi parempi liekosoturi on... Ailita. Mä en usko tilastoihin. Ne ei tarkoita mitään. Ei niillä päätellä todellista liokosankaria. Joo, kerrankin olen samaa mieltä. Yes!